niinku, en oikein tiedä mitä tuohon pitäisi sanoa. Konsta Kosunen on maalin tekijänä ja... Eli on 2-8, ei siitä. Jos sen kiekon haluaa tuohon antaa, niin kyllä mä uskon, että Konsta niitä tosi ihan mielellään lapioi. Mä uskon, että hänellä on tähän perjantai jotain mitään sen parempaa tekemistä. Sitten tommonen ratkaisu ja näin. Hänelle kiekko ei kylläkään vielä löydä tietää. Levo omassa päädyssä. Ai ai mikä kiekon kääntö! Alivoimamaali kiekko Espoo. Ja nämä on juuri niitä kuuluisia möhläyksiä, joista sitten joutuu koko joukkue kärsimään. Erittäin paha kiekon kääntö maalin edustalle. Mitäpä muuta siitäkään siitä voi tehdä kuin maalin. Ja nopeasti se tulee alivoimamaali, ei hirveän ideaalia. Kutolle, ai katsokaa tätä. Todella huono kiekko. Riippuu totta kai keltä kysytään. Nikin Kaila on valmiina. Oli viivan. Kiekko päättyy. Ei saa pidettyä kiekkoa, vaan menettää se valkopaidoille ja Lemberg iskee illan toisen maalin espoolaisille. Ja sieltä haetaan peliväline parempaan talteen. Siellä on Levi Lembergin. Sisään. Ei saa kiekkoa sisään ja espoolaiset selviävät säikäydyksellä, mutta sitten ollaan taas toisessa päädyssä. Villanen tulee alueelle, tullaan puhtaasti maalin edustaan! Kiekko Espoo voittaa taas! Vain kerran hävinnyt kertaakaan koko tässä tällä mestiskaudella. Tänään ei tule toista häviötä. Kiekko Espoo voittaa jatkoajalla tämän jännittävän paikalliskamppailun. Kiekko Vantaa jää nuolevaan näppejään. 2 pistettä Espooseen, 1 piste Vantaalle ansaitus.